Tervehdys vaan kaikille. Tällä kertaa yleisön pyynnöstä otetaan tällainen ihan basic tutoriaalia. Kiitos taas kaikille palautteesta, että minkälaista tutoriaalia haluatte, ja parhaani mukaan koitan toimittaa teille uutta matskua. Elikkä mulla on tällainen pieni lista, mitä pyydätte. Elikkä ihan normaalisti aloitetaan kuvan avaamisella. Menee ihan tätä kautta tiedosto ja avaa. Sieltä sitten saa haettua ihan normaalisti niin Windowsin sisällä kuvia. Mulla on täällä esimerkki nyt valmiina, niin en lähde kauempaa etsimään. Sitten vaan avaa. Saattaa kysyä tällaista sisällötyn profiilin virhettä. Se on väriavaruuksia eroa, että jos on käynyt esimerkiksi Lightroomin kautta se kuva ja tällaista näin, niin se laittaa Profoto RGB:ksi. Oikeastaan kannattaa käyttää tätä Profoto RGB:tä, koska siinä on eniten tätä väridataa mukana. Photoshop taitaa ehdottaa ihan vakiona tätä Adobe RGB:tä, mutta siinä on vähemmän tosiaan niitä värejä kuin tässä Profotossa. Eli voidaan käyttää sisällytettyä profiilia, eli se ottaa sitä kuvasta sen väriprofiilin. Sitten vaan OK. Seuraavaksi katsotaan vähän, että miten sen kuvan voi tallentaa. Se menee taas ihan täältä tiedosto tallennan nimellä. Se avaa taas tämän ikkunan, että minnekä sen voi tallentaa. Ja jos haluaa JPG:ksi tallentaa, niin valitaan vaan täältä muotovalikosta JPG. Silloin sitä pystyy käyttämään vaikka Facebookissa ja muissa internetmedioissa. Ja jos haluaa tähän kuvan muokkaamisen palata myöhemmin, niin valitaan PSD. Se on tämä Photoshopin oma muoto, jolloin se tallentaa kaikki layerit sun muuta, niin niihin pystyy palaamaan myöhemminkin. Sitten vaan tallenna siitä, niin se löytyy sieltä. Nyt en lähtenyt tallentamaan, kun vielä ei ehditty mitään tekemään, mutta ei se mitään. Seuraavaksi katsotaan vähän, että miten eri tavalla saadaan tehtyä layeria. Yleensä kun kuva avataan, niin se on tämä lukossa oleva tausta. Sille pystyy tekemään muokkauksia jo, mutta se ei välttämättä kannata. Että sen saa ihan kaksosklikkaa päällä ja painaa OK, niin se avaa sen. Ja jos tulee jo virhe, mitä tekee tässä Photoshopin aikana, esimerkiksi jos tekee tästä muokattavan tason, vaikka ei halua, niin painaa Ctrl ja Z-nappula, Z niin kuin Zorro, niin silloin me saadaan takaisinpäin tuo edellinen tehtävä, mitä me ollaan tehty. Ja sitten jos käy niin, että on muutaman kertaan tyylin sotkenut kuvaa ja näin, niin sitten kun kerran painaa Ctrl Z, niin se poistaa vain tuon ensimmäisen. Sitä varten meillä löytyy täältä oikealta ylhäältä historia, niin me nähdään se, mitä kaikkea me ollaan tehty sille, jolloin me pystytään poistamaan niitä sitten, että niitä tehtyjä hommia. Seuraavaksi sitten katsotaan tosiaan se layeri. Eli jos me halutaan tehdä kopio tästä taustasta layeriksi, niin me saadaan se nopsaasti siitä Ctrl ja J. J niin kuin Jaakko ja Ctrl-nappula, niin saadaan justin tämän taustanlainen taso siitä. Jos me halutaan ihan blankko tausta, niin täältä alhaalta löytyy esimerkiksi tämä luo uusi taso. Tämän roskakorin vierestä oikealla alhaalla luo uusi taso. Se on ihan ilman dataa oleva taso, että me pystytään siihen sitten tehdä esimerkiksi, jos halutaan yhdistää tai maalailla jotain itse siihen, niin sitä voidaan käyttää. Sitten jos me halutaan tehdä nyt
Mä teen tässä pikaisesti tällaisen esimerkin. Otetaan vaikka pikainen esimerkki, että mitenkä näitä layereita voi käyttää. Näin, nyt meillä on tässä ylipäästösuodatin. Siihen löytyy tutoriaali tuosta aiemmasta, että siellä on se pikainen sharpening. Ja niin kuin näette, siinä tulee tämä terävöitys. Niin me saadaan muokattua sitä käytännössä niin, että mitä alueita se sharpenoi tekemällä maskin siihen. Täältä alhaalta löytyy tällainen lisätasomaski. Meillä on valittuna tämä taso, mihinkä me tehtiin tämä sharpeningi. Kun me painetaan siitä, niin siihen tulee tällainen valkoinen taso. Ja jos me halutaan värittää alueita, joita me ei haluta terävöittää. Oho, tuli väärä ja Ctrl Z taas, niin se näin. Sitten me voidaan värittää käytännössä mustalla sitä maskia, mihinkä kohtaan me ei haluta sitä sharpeningia. Ja ihan normaali tällä pensselillä, mikä löytyy tuolta vasemmalta reunasta, sivelliin. Ja kun me maalataan sitä, niin se menee siihen päälle, että niihin kohtiin ei tule tuo sharpeningi. Näin. Sitten voidaan poistaa se tasomaski. Ja jos me halutaan tehdä se toisinpäin, että me halutaan tällä pensselillä määrittää se, mitä me sharpenoidaan, niin painetaan Alt-pohjaan ja sitten uudestaan täällä alarivissä oleva tällainen neljämmisen ympyrä sisällä, niin painetaan uudestaan siitä, niin tulee tämä musta maski, eli se kertoo sen, että se on koko alue sharpeningista nyt. Me pystytään sitä rajaamaan sillä, että me valitaan valkoinen väri. Ja sitten me aletaan piirtämään siihen sen alueen päälle, mitä me halutaan terävöittää. Eli maskit toimii sillä lailla, että se rajaa sen määrätyn alueen ulkopuolelle sen, mihinkä ei haluta kajota. Ja niin kuin tässä esimerkiksi justiin niin sharpeningissa, niin taustoja ei välttämättä kannata sharpenoida, niin kannattaa käyttää. Sitten jos käydään vähän epämääräisesti läpi tällaisia tuuleja, mitä niin kuin itse tulee käytettyä aika paljon. Että jos esimerkiksi tässäkin kuvassa näin, niin ja niin kuin tein taas uuden tason tuonne Ctrl J:llä, niin me saadaan tuosta taustasta. Tässä niin kuin näkyy pikkuisen on painas karvaa ja tuollaista näin, niin vasemmalta löytyy spottikorjaussivelli. Tällä me saadaan oikeastaan tällainen kokeilemalla ja toistamalla fiksattua erilaisia laikkuja justiin jostain vaatteista. Se vertailee tämä työkalu tämän valin ympärillä olevaan ympäristöön ja koittaa parhaansa mukaan sitä tasotella ja korjailla. Ja niin kuin tässä näkyy, että siinä saattaa käydä tuolla, että se nappaa sitä vierestä tuota mustaa. Pystytään esimerkiksi poistamaan kokonaansa tuolla asia. Näin. Jos me halutaan tosiaan esimerkiksi jotain karvoja tuollaiset, jos on eläintaloudesta tuleva malli, niin aivan sata varmasti joko kissin tai koiran karvaa löytyy joka vaatteesta, vaikka sitä kuinka tarkasti yrittäisi olla. Ja jos näyttää, että joku kohta ei lähde, niin ei muuta kuin uudestaan vaan siitä päältä ja tällä työkalulla, niin tarpeeksi monta kertaa kun tekee, niin se saattaa sen fiksata kokeilemalla. Ja niin kuin näkyy, tää on tosi simppeli ja nopea ja
tehokas putsaamaan kaikenlaista moskaa kuvasta. Niin kuin näkyy tuossa, se nappas vähän tuolta, niin pyyhkää sen muutaman kerran ylittävyydestansa, niin se voipi sen korjata. Mitään varsinaista takuuta sille ei ole, että saako se korjattua, mutta aika hyvin saa kaiken maailman muskat pois. Näin. Seuraavaksi sitten, jos katsotaan vaikkapa lassotyökalua. Jos halutaan esimerkiksi syvätä kuvaa, eli rajata siitä taustaa irti, niin voidaan käyttää esimerkiksi lassoa. Jos on hyvin syvät kontrastit taustan ja mallin välillä, niin sujuu suht helposti. Eli täältä voidaan ottaa magneettinen lasso esimerkiksi. Ja sen jälkeen aletaan vaan piirtämään tuolta rajojen ympäriltä ja saadaan se valinta, mitä siellä tapahtuu. No, nyt mä kämmäilen itse täällä, mutta ei se mitään. Onneksi Photoshopissa saa korjattua, mitä on aiemmin mokannut, niin tuosta vaan putsaillaan ja piirrellään. Ja tää on hyvin karkea työkalu, että jos on pieniä eroja vaan, niin hyvin vaikea saada. Ja tuosta noin kun napataan pois, niin saadaan irrotettua taustasta. Täältä löytyy häivytyksen reuna. Tää kannattaa olla aika pieni, jos tarkkaa tekee. Muuten se jättää sellaisen pehmosen reunan. Tässä näkyy pehmosta reunaa, tässä on terävä reuna. Niin semmoset erot siinä tulee. Tarkassa työskentelyssä ei kannata olla ollenkaan sitä. Sitten näitä lassoja löytyy monenlaisia erilaisia. Löytyy ihan suoria viivoja ja löytyy ihan tällainen käsivaralla lassoja. Tää ei niinku mihinkään reunaan snäppää kiinni ja tuollaista. Tätä käytettiin niinku aiemmin tuossa Frequency Separation tutoriaalissa. Tähän hätään mä en näin pikaisesti muuta oikein. No ehkä vois kattaa kyllä nuo. Jos me valitaan niinku halutaan justiin esimerkiksi ylipäästä suodattimen. Sitä käytetään mones hommas, mitä tullaan jatkossa käsittelemään tutoriaaleissa. Ja Frequency Separationissa käytettiinkin jo. Eli tehdään taas uusi taso vaan ja suoria. Täältä löytyy paljon tällaista hyvin epämääräistä kohinaa ja pikselöintiä sun muuta. Ja hyvin vähän käytän mitään muuta Gauss-sumennusta esimerkiksi. Ja se tekee tosiaan näitä sumennuksia, layeriin ja sitten löytyy ylipäästö. Ylipäästö, millä me tehdään sharpeningia ja ylipäästö on tosi hyvä juuri tuossa sharpeningin tekemisessä. Ja jos tosiaan ylipäästä suodatinta tehdään, niin silloin se vaatii, että sille kerrotaan minkälaista valoa sen ylipäästön kanssa käytetään. Että laitetaan vaikka lineaarinen valo ja löytyy täältä layereiden yläpuolelta. On vähän pieniä eroja minkälaista efektiä niillä saa aikaa. Lineaarinen valo on aika lailla se yleisin, millä se pysyy niinku samanlaisena kuin lähtökohdat kuvassa oli.
Eipä siinä oikein tällä kertaa muuta. Jos tulee lisää kysyttävää, niin pistäkää toki viestiä ja teen lisää tutoriaalia ja ehdotuksia otetaan vieläkin vastaan. Moikka!